Remo täällä ja jatketaan pitkästä aikaa Franchise Modea Edmontonissa. Tää on sarjan osa 11 ja tässä ollaan kolmannen vuoden pudotuspeleissä. Eli näitä nyt ei ole niin nopeasti tullut tässä viime aikoina, koska mulla pitää kiirettä ehkä jopa vielä tällä hetkellä, en tiedä, nauhoitan tätä 28. päivä kuitenkin. Niin, noitten nuorten MM-kisavideoiden kanssa. Ihan heti ensimmäisenä pitää muistuttaa näistä omistajan tavoitteista, jota on siis, että haluan etenemään Stanley Cup-loppuotteluihin. Ai toista vuotta putkeen. Joukkuehan on mestaritilalla, mutta eihän se nyt vielä mitään meinaa tässä. Ja heti kun mennään noihin pudotuspeleihin, niin pitää korjata noitten ottelulippujen hinnat. Täältä ottelulipuista. Joo, kuten huomataan, niin suositellut hinnat on noussut ihan huolella. Ja tähän pitää laittaa siis, laitetaan se melkein täysille täältä, koska ne kuitenkin myydään loppuun joka tapauksessa. Korjaustoimia areenalla ei ole siis mahdollista tehdä budjetin osaltakaan, ja nyt taidetaan ei mennä tänne, vaan mennään liikan asetuksiin. No, voidaan katsoa tästä näin, että tämmönen miehitys on tällä hetkellä käytössä, mutta siis piti mennä tänne liikan asetuksiin ja laittaa täältä se maalivahtivaihdokset pois, eli gas. Automaattinen maalivahdin vaihdot ei. Ja nyt lähdetään sitten NHL-pudotuspeleihin. On katsottu kaaviot, on katsottu kaikki jo valmiiksi. Ketjut on tässä. Meillä on yksi loukkaantuminen, se on Puljujärvi. Se tulee takas aika nopealla tahdilla. Tai tää tulee ottelu numero 2, mutta se on tietysti siinä sitten loukkaantuneena. Ja nyt mennään kalenteriin ja lähdetään sitten simuloimaan näitä pudotuspelejä. Katsotaan kuinka pitkälle tullaan pääsemään. Ensimmäisen ottelu Anaheimia vastaan tässä pudotuspelisarjassa. Ryan Kessler vastaan Logan Brown. Otetaan ensimmäisen erän jälkeen maalit ovat 1-0. Nick Petan avaa maalinteon Edmontonin näissä pudotuspeleissä. Vedot 12-9 Anaheimille ekan erän jälkeen. Tää lähtökohtaisesti aika tasasta. Pitää muistaa katsoa Anaheimin voimasuhteet ja kentälliset tänne pelin jälkeen. Oi voi, kyllä nyt tuli jyräys toisessa erässä. Tehohetki siinä 30-40 minuutin kohdalla. Nick Petanilla on 2 maalia, Vermette tasotti, mutta sitten Draisaitl, Hanzal ja Petan uudestaan. Ja tästä lähdetään 8-kertaisen simuloinnin. Anaheim saa YV:n siihen, mutta ne ei pysty tekemään siitä. Kattokaa nyt, ne on vienyt noita vetoja tossa. Ne on jyönyt niitä vetoja. Adam Larsson 5-1. Kattokaa, kun ne on juonut noita vetoja niin paljon, että se on 35-23 tällä hetkellä. 6-1. Namesnikov. Ja niillä oli sentään Gibsonin maalis loppuun saakka. Aika jyräys ekasta pelistä. 3 tähdessä täällä Vasilevski, Petan, Larsson. Vasilevski sai paljon vetoja. Siis oikeesti Gibsonin tilastot oli siis aivan brutaalit tossa matsissa. Katsotaanko vaikka. Sillä oli prosentit 76. Mut jatketaan. Larssonin menee asennetta ja nyt pitäisi tulla kyllä Puljujärvi takas kokoonpanoon. Tule. Ei tullu vielä. Ei sitten, mutta katsotaas nyt, että ketä täällä Anaheimissa nyt on vastassa. Ottelussa numero 2. AHL-joukkueen ottelun voi simuloida. Voimasuhteet 99-91, eli lähtökohtaisesti Anaheimilla nyt ei pitäisi olla nyt ainakaan mitenkään materiaalisesti kovempi joukkue. Niiden miehitys on tämmönen: Silverberg, Getzlaf, Perry, Richie, Sam Steele, Patrick Berglund. Gerdiles Kessler on nyt vähän pudonnut, se on kakkosketju, no joo, mutta Kessler niin kuin kokonaisuus noin vähän, oliko? Cogliano, Etem, Vermette, Nick Sörensen tuolla noin. Puolustuksessa Cam Fowler vähän loukkaantuneena ollu, Lindholm, Theodore noussut noin hyväksi. Jakob Larsson nousi ekan kauden jälkeen tuohon 85, Simon Despre, Sami Vatanen kolmosparissa. Pakisto on ihan laadukas, mutta kyllä meillä nyt paljon parempi hyökkäyskalusto on. Siis se vaan on näin. Ja niillä on maalivahdissa siellä. Gibson on aika hyvä ja Bernier myös, näillä on kyllä hyvät maalivahdit. Mutta ei se pitäisi meitiä kalustolle pärjätä. Lähdetään simuloimaan. Toiseen peliin taitaa olla Anaheimon kotijoukkue tässä sarjassa, okei. Okay. Mutta joka tapauksessa ekan erän jälkeen 1-0 Leon Draisaitl. Kyllä menee hyvin tällä hetkellä. Se oli vedetty just siitä B-pisteiden välistä. Varmaan, en tiedä, tapaa. Sitä ei lue tässä. Olisiko ollut snaippi? Tai, no,
jotain vastaavaa. Toisen erän jälkeen johtoa lisätään. Kleffbun pamauttaa sieltä viivalta. Ja lähdetään tästä kolmanteen. Kyllä nyt on hyvin alkanut nämä playoffit. Tämäkin on ollut paljon tasaisempi veto. Aha, nyt tulee kavennus Lindholmilta. Siis tarkoitti, että tämä on ollut paljon tasaisempi peli näiden laukausten osalta. Jos nyt ei tulisi sitä tasosta, ne saa YV. Ei tullut. No niin, kestäkää nyt loppuun saakka tämä kivasti tässä nyt, että päästään 2-0 kotiin YV. Älkää nyt tasottako sitä. Ei, se oli kaksis näin. Ai että, olisiko Vasilevski taas ykköstähti täällä? No kyllä, Gibson myös. Drysaitele veti kaikkea yhden kappaleen siellä. Ja nyt pitäisi tulla Puljujärvi takaisin, ja kun on 2-0 ottelusarjassa johdolla, niin kyllä pitäisi tästä nyt... pitäisi vaan peli parantua. Namestnikov teki maalin siinä ekassa sarjan pelissä kuitenkin. Ja Puljujärvi on 8-7 jo. Ollaan saavuttu peli numero 3. Ja Puljujärvi on parantunut loukkaantumisesta. Nyt tultiin kotiin. Ja tästä lähdetään. Ottelu numero 3. Ja voisi olettaa, että nyt otetaan vähän semmoinen pelillinen johtoasema tässä esim. Laukauksissa. Eka RG maaliton, mutta otetaan niinku niitä vetoja. 10-7 vedot toisen erän jälkeen. Se on 2-0. Etem ja Perri teki. Elikkäs. Tää nyt ei nyt niin hyvin sitten meekään. Vieras voittoja kohta tässä sarjassa pelkästään. Nollilleko. Joo, Gibson, no niin, 3-0. Joo, loppu, se oli siinä. Gibson peri Vermettä. No se oli aika kauhea matsi. Ei oo totta. No se on onneksi lyhyt loukkaantuminen. Mut kyllä toi kirpasee, varsinkin kun pitää pistää Namestnikov siihen paikalle. AHL runkosarja on päättynyt. Siirrytään pelaajan asenteeseen. Täällä on Vasilevskilla asiaa. Kyllä siinä vaan näin menee. Ei vaikutusta. Pidetään joukkuepalaveri AHL:ssä. Olipa kyseessä, no niin. No just joo. Mutta katsotaan AHL:ssä nytten, että kun tästä näin, niin Tucson. Miten mä aina luin sen väärin aikaisemmin, että se on Tucson, mutta se on Tucson. Niin katsomme täältä tilastokeskuksesta, miten AHL:n hommissa sitten kävikään. Otetaan ensin joukkuetilastot. Ja luonnollisesti Bakersfield voitti sitten aika selvän oloisesti. Miksi tää ottelu, pelatut ottelut bugittaa näin pahasti tässä? En voi ymmärtää. Ja koko liigan standardeilla sitten Bakersfield 3. pisteissä. Paitsi jos pisteprosenttia kattoo, niin ylivoimainen 1. Mitä kummaa? Mä en tajuu. Bakersfield teki eniten maaleja, tehtyjen maalien keskiarvo. Pienin päästettyjen maalien keskiarvo on toi kyllä ihan hävyttömän ylivoimasta toiminta. Toisiksi paras AV. No YV ei ollut kyllä mitenkään ihmeellinen. Roope Hintz 57 pistet AHL:n runkosarjassa. Dalkolle 53, Slepyshev 47. Joo. Palve nelosentterinä 39. Joo. Liljekereni ei ole vieläkään oikein kehittynyt. Ja sit kiva katsoa näitä maalivahtien tilastoja, että tää näyttää niin hullulta. 44 peliä, 30 voittoa, 39-3. Ja torjuntaprosentti yli 9-3 molemmilla. 4-6-17-5 kausirekordi. Ja AHL:n pudotuspelikaavio näyttää tämmöseltä. Mutta ottelu numero 4 edessä. Ja 2-0 johto sarjassa, kun hankittiin vieraskentänä, ja sillä on mitään painoarvoa sitten lopulta. Jos kerta nyt sitten menetetään se vieressä, siis kotona tarkoita. 2-1 johto, Nugent Hopkins, Sörensen ja Connor McDavidkin herää tähän sarjaan nyt sitten vihdoin. Toisen erän jälkeen. Mikä tässä on? No joo, kolmanteen. Ei se voi olla noin vaikeeta. Ne vie vetoja taas. Niillä pitäisi olla heikompi materiaali.
Nyt tasottakaa sitä ylivoima. Se oli vitonen ja sieltä tuli tasoitus Oscar Klefbom. 3-3. 2:30 jäljellä. Se oli YV, se tuli siitä keskeltä. Katsotaan sitä peli sitten toisessa erässä. Tuli 2 maalia tuolta kulmauksesta. Ja joo, se on ensimmäinen jatkoaika edessä, joten liitytään peliin. Tää on se jatkoaika. That can make or break this, elikkä siis se on joko 3-1 tai 2-2, siinä on kyllä valtaisa ero. YV jatko, se taisi olla vitonen. Ne otti jonkun vitosen oikeesti siihen, aika hullua. Ja Klefbom 8-8 kokonaisuus, ei oo kyllä nopeudella herraa pilattu. Nugent Hopkins, ei mee! Puljot pitää vielä. Siinä oli taas loistava paikka, mutta kun ei. Ja sit McDavid näyttää sitä nopeutta. Näyttää sitä nopeutta! Ei pääse tekee sitä maalia vieläkään. Tää on ollut ihan täyttä viemistä. Nyt nää ekat minuutit. Muistakaa, tää on siis supertähti. Vaikeustasolla nää kaikki matsit joka tapauksessa. No näyttää niin pelottavalta noin koneenvedot. Kun siis ne vaan voi mennä niin helposti. Nyt siitä sisään. Ei oo totta. Namestnikov, ykkös YV:llä. Vaikka skillit nyt ei oo mitenkään mairittelevat. McDavid! Ei se vaan voi olla noin vaikeaa. No nyt McDavid saa maalin takana kiekon keskellä. Namestnikov. Namestnikov uudestaan. Ei voi olla. Ja. Koon lämäri. Siitä ei mee. Lucicikin näkee joskus. Ei mee siitä. Vähän ohitaan. No niin, sitten se tietysti päättyy. Ja mennään toiseen jatkoerään. Eiks niin? Joo. Joo, että näin. Klefbomin nopeus. Ei oo totta. Ei voi olla totta. Tää on ihan boloksia. Siis, okei. Okay. Ei siinä. Se on... otetaan Draisaitl takaisin. Ja sitten mietitään. Siis, en mä nyt... Mä yritin, mutta ei se vaan toiminut nytte. Mitäs AHL:ssä? AHL:ssä on vähän tärkeämpää. Aha, siellä on sitten taas sarja myös yksi. Eiku hetkinen, se on oltava 1-0-1, koska tossa on 5 matsia. Elikkä AHL-joukkue on tappiolla myös, joten mennään tänne simuloimaan ensin ja katsotaan, jos tääkin... Ryan McInnes on siellä ykkössentteri, ekan erän jälkeen 2-0 Benson Ruaa. Ne kaventaa Anton Carsonin ohella, mutta... Bakersfield ottaa kuitenkin tästä voiton. Ja lähdetään ottelun numero 5 Anaheimia vastaan. Ollaan taas vieraissa, eli pitäisi voittaa. Sam Steelia vastaan eka aloitus. Ja ekan erän jälkeen se on 1-0. Sven Bärtsi vetää siitä oikeasta hyvästä paikasta. Mutta Cam Fowler tasoittaa kuitenkin toisessa erässä. Ja kolmanteen erään mennessä ollaan nyt viety vetoja. Ja nyt on aika tehdä se maali ja voittaa. Eikö näin? Ei sitten. Vaan se on Ryan Kessler. Joo, se on 3-1, joten menee tästä loppuun. No niin, se oli 4-1 sitten. Tää on ihan avuton tää joukkue. Pitäisi olla parempi, mutta ei mihinkään. Eli se on nyt 3-2, eli tää matsi on nyt pakko voittaa. Mennään se 2 AHL:ään. Ekan erän jälkeen 2-2 Benson Dalkolle, 4-2 ja voitto tuli siitä aika helposti loppujen lopuksi. Joten nyt olisi sitten aika voittaa jo. Mennään siihen Game 7 nyt ihan huvikseen. Tästä lähdetään. Eka erä 0-0. Vedot tasan. Tää voi kääntyä miten vaan, mutta jos tää nyt kääntyisi kerrankin tähän suuntaan. Ei käänny, vaan siellä on Brandon Montour. Joten simuloidaan. 8-kertaisella, niillä on YV. Oma YV, ei mihinkään. 10 jäljellä. Mun piti
Mun piti liittyä peliin, mutta mä painoin X. Joo. No, sori siinä. Tämmönen pudotuspelikevät. Tällä kertaa Edmontonissa 3-0. 4-2 turpaa. Lomille ekalla kierroksella. Ei siis, jos on niinku tommonen joukkue vastassa ja ei pysty suoriutumaan. Voittaa ekat kaksi, mutta sit hävii 4 putkea. 4 pelin tappioputki sit sen jälkeen, niin kyllä tossa ansaitseekin pudota. No tässä on johto, niin mennään tähän. Sentään tää AHL-joukkue pitäisi voittaa näitä pelejä. Ei voita. Katsotaan tän AHL-joukkueen voimasuhteet. Kattokaa nyt tota. 7-8, 7-7, 6-7, 8-4, 8-4, 8-6 ja silti tulee turpaan ihan huolella. Ei tässä ole mitään järkeä. Tää on tää simulaatio ihan pielessä. Ei voi olla. Ei voi olla näin. Kattokaa nyt tätä. Näitä kokonaisuuksia. Ja sitten, jos otetaan vastustaja, niin täällä on joku Berliinimäki, mutta kaikki muut on ihan huonoja. Pakistoni varsinkin. Täällä on Subban ja Dominic, ja vastustajalla on sitten joku Steve Connor ja Dominic Groh. Okei, tässä pelissä sitten. 3-1 ekan erän jälkeen. Hyvä. 4-1. Näin ne voitti sen sarjan kuitenkin. Kyllä piti voittaakin. Tommosella materiaalierolla. Joten jatketaan AHL pudotuspelejä sitten. No niin. Täältä tulee sitten Stocktoni vastaan ja tää oli nyt sitten... Mennään tästä tuohon 4. peliin saman tien, koska tää on paras 7. Minnes mennään? 1-2-2. Mennään tänne näin ja pakit ja 6 viikkoa ja... No niin, ekasta pelistä tappio kuitenkin. No sit tuli kuitenkin voitto. Ja voitto. Eli nyt ollaan 2-1 johossa ja katsotaan sitä Stocktonin kokoonpano sitten. No, siellä on kyllä pikkasen huomattavasti jo parempi joukkueen jalkeilla. Täällä on joku Linden Weiss, Kille, Iiro Pakarinen, Klimchuk, Hunter Smitti, Robin Salo 83, joo, niin olikin, ja Kylington vaan 79. Ja Mason McDonald, Kent Simpson. Joten 2 häviöä vielä voidaan sietää, otetaan tästä näin voitto. Ja sitten voittoja, eikö sen sarjan pitäisi olla siinä, ja siitähän helposti jatkoa näin. Kyllä AHL-jengi on nyt niin ylivoimainen, että sillä pitäisi mennä pitkälle. Sieltä tulee Milwaukee vastaan ja vedetään, pysäytetään nyt, no niin, eka peli häviö siitä. Katsotaan nyt, että tämä täällä, että nyt on vielä heikompi joukkue vastassa kuin Stocktoni. Täällä on Jakob Treenin, Uher Oberi. Ei tää nyt mitenkään, Joona Luoto, ei tää nyt mitenkään kauhean mairittelevalta näytä tää rosteri. Trevor Murphy, Joonas Lyytinen. Ja sit niillä on maalissa Mazane 81, Vicente 73. Miten ne on noinkin pitkälle päässyt? Kyllä pitäis hoitaa. No, mutta se oli vasta eka peli, niin 2 saadaan vielä hävitä. Voitto. Filip Šlapik on loukkaantunut. Mm-hmm. Täältä varmaan Otto Somppia sitten kehiin taas. Jatkoaika häviö. Elikkä 1 peli saadaan vielä hävitä. Ja se tulee tossa noin jo. Pitäisi voittaa 3 putkea. Ei pelaajatapaamisia käytettävissä. NHL Stanley Cup-finaalissa on taas Toronto vastaan San Jose. Pidetään se joukkuepalaveri täällä, että... Teidän pitää olla tehokkaampia. Mhm, no se on kyllä totta. Mä oon unohtanut pitää täällä näitä joukkuepalaveria. Fanimme vaativat jo joitakin pelaajia ulos joukkueesta. Haluatteko olla lähtiöiden joukossa? Hoitakaa homma. Ja asenne huonontuu jopa joillakin. Siellä on Toronto lehiväli siellä toisessa konferenssifinaalisarjassa. Nyt otetaan sitten tästä näin. Eka erä 0-0. Toinen erä 1-0. 5-3 YV:stä eivät pystyneet tekemään. 5-3 YV taas. 5-4 YV. Tuo oli koko ekat 10 minuuttia YV:llä tuosta erästä. Tuo oli ihan hävytöntä ja kohta Milwaukee tasoittaa tuosta ihan helposti. Ihan helposti. Kato, nyt se tuli sieltä. Ja ne voitti.
Mä painoin taas X:ää, vaikka mun piti painaa tota starttia. Kattokaa nyt tätä. Tää on nyt tällä hetkellä tää GM-mode on meidän organisaatiota vastaan. Se ei tykkää siitä. Se ei tykkää mun toiminnasta. Se haluaa mun häviävän väkisin. Vaikka mulla olisi selvästi parempi joukkue, varsinkin AHL:ssä. No, sitten mennään varaustilaisuuteen varmaan tästä. Päätimme tarjota 2,755 per vuosi seuraavan 4 vuoden ajan. Mulla olisi täällä vaikka mitä tarjouksia. 5 vuotta, 0,9, hyi. Boston tarjoaa aika hulluna. Ja tarjouksia on melkein jokaiselta joukkueelta. No ei nyt oikeesti. Mut onhan tää nyt itsestäänselvyys. Kausikorttien markkinoiden päivitys säilytetään nykyiset lippujen hinnat, ne on ihan ok. Ja Toronto Maple Leafs voitti taas Stanley Cup-mestaruuden. Ja lehiväli AHL:ssä. Toi on kyllä hävytöntä. 2 peräkkäistä mestaruutta Torontolle mukamas. Odotan seuraavaa tehtävää. Maalivahdit. 2 viikkoa vaikka sinne. Ketkä sitten eläköityy? Boston, juu. Epäonnistui. No niinpä. Näytetään eläkkeelle jääneet pelaajat. Trevor Daly, no se nyt ei yllätä. Se oli ihan ok. Ja täältä kun katsotaan, niin joo. Thornton Marlowe ja Sedin. Että tämmöstä jätkää. Tuosta te pystytte varmaan näkemään kaikki, kun oikein kunnolla hidastatte. Ootte tarkkana sitten. Elikäs, kun lähdetään nyt tähän varaustilaisuuteen, niin mulla on pieniä suunnitelmia tässä näin. Ja ne on seuraavanlaiset. Myy Milan Lucic. Koska kun katsotaan täältä näin nyt, niin sillä on vaihtoarvoa. Se on pudonnut se vaihtoarvo ja näin pahasti. Siitä pitäisi nyt jo päästä alkaa pääsee eromaan. Mä en tiedä mitä mä selitän, mutta kattokaa Lillegren noussut aika hyvin 8-7 saman tien tässä näin. Sitten piti myös katsoa, että mitäs varausvuoroja täällä mahtaa olla joukkueella käytössä. Ja totta kai niitä täällä myöhemmillä vuosille nyt on 2 ykköskierroksen varausta. Joten otetaan tästä ensimmäiseksi tämä Milan Lucic ja me myydään se plus 85 kokonaisuus hyökkääjää, jolla vaihtoarvo sitten tulee täsmäämään. Brandon Saadilla on vähän kovempi vaihtoehto, mutta Boone Jenner on hyvä vaihtoehto tässä näin. Sillä on kyllä hirvittävä palkka. Se on ihan hävytöntä. Ei toi mua sit sinänsä kiinnostakaan. No sit toinen vaihtoehto olisi ottaa Winnipegistä toi Nikolai Ehlers. Se on tossa noin. Ja sillä on huomattavasti taloudellisempi palkka jopa. 4,93. Vastaan tää Lucicin tasan 6 milliä. Kyllä se on parempi. Mä tiedän, että tästä tulee kyllä tosi vaikeeta. Mut Lucic Teasdale Duclairin ei varmasti mene läpi. Oh my god. Mitä? Oliko se noin helppoa? No hei, katsotaan sitten tämmönen blockbuster trade, eli 2 ykköskierroksen varasta jotain hiluja. Markus Granlundia Ostap Safiniin. Ei voi mennä läpi. No, joka tapauksessa mä nyt sain aika lailla, että mitä mä nyt halusin tästä. Eli Lucicista ero on niinku ihan kelvollisena vastineena saaden Duclairin tästä. Nuoren ja niinku ihan hyvän pelaajan. Joten sitten vielä varmistettavana on se, että koska mä en tästä varaustilaisuudesta vaan välitä oikeastaan yhtään, että ei näillä resursseilla mitään muita kuin AHL-potentiaalijätkiä täältä edes kaiveta, jotenka hankkiudun näistä 4 tämän vuoden varauskierroksen jutusta sitten eroon. Pitäisi varmaan antaa ne jollekin Tampalle, joka on kerta jälleenrakentajan joukkue. Mä en tiedä mikä sillä tekoälyllä on, kun se ei vaan taju hankkia tänne parempia maalivahteja. Itse asiassa tehdään ihan vaan kiusaa, otetaan tuo toi Quindon vaan niinku pois. Tehdään näin. Ihan vaan kiusaksi. Ja sit mun ei tarvi sainaa tota Dominiikkia tai sitten Gudlevski siis tän johdosta. Kato, näin. Joo, hyväksytty. Kyllähän Tampa Bay hyötyy tästä vaihdosta huomattavasti enemmän kuin sinä. Ai kuin niin. Teillä on aivan loistavat maalivahdit.
Teillä on tämmönen materiaali joukkueessa. Teillä on Strollman, Drouin, Kucherov, Hedman ja Stamkos. Ja sitten kun mä katson Stamkosin pelaajatietoja, katsotaan vähän tilastoja täältä viimeisiltä vuosilta. On kovia pinnoja tehnyt. Kyllä. Entäs pudotuspeleissä? No, näköjään ne pääsi sinne 2017 vielä, mutta ei oo sen jälkeen näkynyt. Mulla ei oikein mitään tekemistä täällä varaustilaisuudessa. Joten katsotaan vaan, että simuloidaan seuraavaan kierrokseen. Ja tuossa näkyy noita palkintoja jo. Ois voinut katsoa ne palkinnot. Sidney Crosby voittaa Hartin. Svoboda, hyökkäjä eliitti. Hyökkäjä eliitti. Mikko Kokkonen, pakki eliitti. Selänne, pakki eliitti. Hyökkäjä eliitti matala. Siinä oli se top 5 ja sitten alkaa tulla jotain top 6, top 4, top 6. Kohta tulee eliittimaalivahti ihan varmasti. Tossa Vanek, eliittimaalivahti. Top 6, top 4, top 9 alkaa tulla jo tossa noin. Boston arpoutu voittajaksi kolmannelta sieltä draftissa. Top 9, top 6. Ja tässä on jo AHL top 2 korkea, että on tää kyllä taso on aikas heikkoa. Ei täältä paljon mitään ihmeellisyyksiä löydy. Top 9, top 6, top 9. Tossa on aloittava maalivahti. No se on niin, mutta se on maalivahti. Aloittava maalivahti matala. 7 pakkia AHL potentiaalia. Alin 6-7, täyteen aloittaja, no se on maalivahti. Aloittava maalivahti matala. Seiskaa, no aika lailla. Siinä taisi olla jopa ne 3,5 tähden tai 3 tähden potentiaalitkin jopa. Täällä on pelkkää AHL-potentiaalia nyt. Maalivahdeilla on yhä 3 tähden potentiaalia, mutta muuten se on 2,5. Sitten alkaa täällä tulee näitä yli-ikäisiä pelaajia jo. Kohta pikkuhiljaa. Eipä nää kauhean houkuttelevilta pelaajavalinnoilta näytä. Ja se taisi olla sitten se varaustilaisuus sitten siinä. Eikö näin? Joo. Siinä näkyy vielä hetken, että ketkä millä potentiaalilla varattiin niitä viimeisiä, mutta no niitä AHL top 2 kaikki, top 6 tai vastaavia. Katsotaan sitten noin palkinnot. NHL pudotuspelikaavio näytti tämmöiseltä. Kiva 4-0 finaalivoitto. AHL sitten tämmöiseltä näytti. 4-1, oikeasti ne voitti meidät 4-1 Milwaukee. Omat jätkät pudotuspeleissä niin pärjäs tämän näköisesti. Eli ei nyt mitenkään kovin hyvin. Katsotaan Dugler, hehe, on tullut jo tänne näin. Olisiko Matthews voittanut pistepörssi? Ei. Bozak, mitä ihmettä. Matthews vasta tuolla. Ei tässä on mitään järkeä. Sitten tietysti finaalivastustajien maalivahtipelissä huomattava ero päästettyjen maalien keskiarvossa ja torjuntaprosentissa joku 95,1. Mitä? NHL:ssä tämmöset palkinnot ja AHL:ssä tämmöset joukkuepalkinnot. Pelaajapalkinnot meni Robin Salo, Salo, Spears, Spears, Salo, Husso, Hart, Spears, Andersen, Suppan. No joo, kyllä oli Spears semmonen varsinainen kunnon tekijä AHL:ssä tolla kaudella. Ja sitten NHL-pelaajapalkinnot Crosby. Crosby, Riley, Panarin, Goldobin, Andersen, no joo, yllättävää, Vesina, Crawford, Jones, Bergeron, Crosby, Seigin. Joten tästä päivällä eteenpäin nyt tulee sitten vaikeita sainaukset. Joten sopimuksiin ja tehdään se, mitä täytyy tehdä. Puljujärvi, tarjoa sopimusta.
7 vuotta ja mun tarjous tohon on 6,625. Anthony Duclair. 7 vuotta. Tarjous oli 6,175. Ilja Samsonov. 7 vuotta. Tarjoan sulle 6,6. Ja sitten ollaankin pulassa. Ensinnäkin Griffin Reinhardt. Mä pelkään, että Liljegrenin kehittymisen johdosta, niin mä joudun vapauttaa tänne. Mitäs Dal Colle haluu? Dal Colle haluu yhden suunnan sopimusta. No, jos se kerta haluaa NHL sopimusta jo, niin sitten se sellaisen saa. 2,17 vuotta. Kässiäni, niin mun on kyllä nyt pakko vapauttaa sut. Nick Petaan haluu myös NHL-sopimuksen. Mä annan sillä 1,9757 vuotta. Anton Slepyshev. Sä haluut kahden suun sopimusta, eli RFA. Sitten Mark Fein pitää kyllä vapauttaa. Mulla on täällä Quindon F1-maalivahti, eli ainakin Kudlevskis, niin tän voi vapauttaa nyt siihen johdosta. Mikäs potentiaali tällä muuten? AHL ottava joo. Jotenka Dominik voisi tarjoa sopimus. Sä haluu yhden suunnan sopimuksen kuitenkin. Okei, vapauta sit kuitenkin. Brendan Gaunce haluu kahden suunnan sopimuksen, eli RFA. Oula Palve voi vapauttaa. Namesnikov vapauttaa. Ja sitten mulla on täällä vapaita tulokkaita, jos jonkin verran. Ja jos mä en nyt väärin kattonut, niin mä taisin tarjota 23,475 edestä yhden suunnan sopimuksia. Eli se menee 5,14 yli palkkakaton, eli toisin sanoen olemme pulassa. No, mä tarjoan nämä loputkin vielä, eli 08 Klima, 075 Lind. Tää on myös 0,75, Jarrat. Tää on 0,725. Tää on vaan 0,7. Samoin kuin tää. Samoin kuin varmaan tää myös. Ja näitä mä en saa aina. Joten juu, tästä tulee hauskaa. Kun kaikki hylkää kaikki sopimukset. Puljärvi hyväksytty. Dugler hylätty. Samson on hyväksytty. Palkkakatto on 3,81 ja Duclair haluaa. Kun katsoo tästä, niin mulla on kyllä yksi pakki liikaa. Mun pitää hankkiutua Larssonista eroon. Se on yksi niistä alkuperäisistä jätkistä. Mä en ole tehnyt sille uutta sopimusta. Toi on sen yhä sen ikivanha sopimus, mikä siellä oli jo tänne GMOiden alusta. Elikkäs, kattokaa, kun ei se nyt nähtävästi oikein ottanut siipiä alle, joten sitä ennen pitää sitten tarjota vaan RFA:ta Duclairille. Muuta tehtävää ei ole, jotenka se sitten siitä oikeastaan aika lailla, kun ei ole oikein palkkakaton alla nyt sitten tilaa sen enempää. Gauns hyväksy ja Slepyshev hyväksy. No, se nyt ei ollut niin yllättävää. Tästä sitten kaupittelemaan Larssonia pois. Vapaiden pelaajien luettelosta tänä vuonna löytyy seuraavanlaisia jätkiä. Skinner, Pasoletti, Vlasic on pudonnut kokonaisuudessa huomattavasti. Ja sitten on tietysti Duclair on paras rajoitetusti vapaa agentti. Ja kuten huomataan, niin vastatarjouksia on kaksi siellä. Maalivahtiosastollakin on joku Forsberg täällä. Jotenka Larsson yksinään johonkin prospektiin. Joo. Kun selas koko liigan läpi, niin kyllä mä nyt tiedän, että mihin ton Larssonin vaihtaa, mihin joukkueeseen. Ja se on Ottava. Eli täällä on joko tämmönen herra kuin Bukvist tai sitten Kruunval. Ja no, tää nyt on vähän silleen niin, että kumpi tahansa oikeastaan. Tosin tää on kyllä nyt ihan tuore varaus, tää Jürgen Kruunval, niin no joo, otetaan tämä sitten tästä. Jotenka lähtökohtaisesti kävis. Hylätty. Mulla pitäisi olla taas joku ihan uunituore kakkoskierroksen varauskin käytettävissä tätä tilannetta varten. Noniin, anna tänne nyt vähän.
No niin, kiitos, hyväksytty. Näin, kaikki menetti asennetta, mutta se on mun mielestä nyt voi voi. Mulla oli vähän liikaa pakkeja, ja sen lisäksi oli sainattava nyt, oli saatava varoja sainata. Tuo Anthony Duclair. Nyt pitäisi olla tarkkana 5,7257 vuotta. Sopimukset 4,5-50, eli mä voin sainata vielä muutaman jätken sieltä. Mä ajattelinkin sainata yhden maalivahdin. Ja nyt siis pitää muistaa, että ihan sama mitä tekee, niin ne on kahden suunnan sopimuksia, kaikki tyynni. No, tässä sitä sitten ollaan ja otetaan tästä vaikka Ken Appleby kahden suunnan sopimuksella. Noin. Sitten katsotaan vielä, että olisiko täällä jotain törkeen hyviä kehittyvyyspotentiaalijätkiä. No, tässä olisi tämmönen McDonald's, niin sainataan tämä tästä. Oliko muita? Ei näytä siltä. Aa, ne päästi Deasdale vapaalle markkinoille. No mä sainaan suurestaan takas sitten. Hehe, on ne kyllä tyhmiä. Noniin, ja sitten mennään päivällä eteenpäin ja otetaan se Duclairin kieltäytymisilmoitus vastaan. Hyväksytty. Näin. Nyt. Hylätty. 5,725 ei siis riittää, että pistetään 5,8. Ei siinä nyt Duclairilla ole paljon varaa neuvotella tässä, että se on rahoitusta vapaa pelaaja, joten sano, että hylätty. Mulla on palkkakattoa 5,97, eli siis todella mä voin vastata ton tarjoukseen, jonka hinta on korkeintaan 5,95. Ja taas uusi yritys. Katsotaan, menneekö läpi. Nyt. Ei se vaan mee. Okei, tässä Duclairissa tuli kyllä semmonen ongelma, että pistetään sulle vaan yksi vuosi ja 5,325. Nyt ei kyllä voi enää olla paljon valinnanvaraa. Mhm. Kaksi kiinnostunutta joukkuetta, jotka on molemmat ottava, niinkö? Okei. Okei, no. Sen myötä, että koska minä olen hyvin anteli, että mulla on 5,97 tilaa palkkakatossa, niin sitten me teemme näin, että mä annan sulle yhden vuoden ja 5,95. Että sun pitäisi olla nyt sen verta sun pitäisi olla nyt sen verta tyytyväinen, että sä hyväksyt tän. Vielä matkaa. Tosi nyt ollaan heinäkuun loppupuolella pikkuhiljaa. 3, 4. Ei oo totta. 5,695, 2 vuotta. Noni, hyvät, hylätty. Kiitän vielä valitsemaan tällä kertaa toisen joukkueen. Nyt se ratkee. Vastaa tarjoukseen. Ei tässä nyt mitään muuta vaihtoehtoa. Tää oli kyllä farssi. Joo, simuloidaan tästä sitten pikkuhiljaa tänne kauden alkuun. Nautin tähän organisaation kuulumisesta. Älä selitä, sit saisit hyväksynyt helpommastakin. Kausikortit myyty, luonnollisesti. Pikkunen bonus siitä, siis ihan hyödytön se on. Omistajan tavoitteet. Stanley Cupin loppuottelut. 30 kotivoittoa. Kioskipäivitys. No niin, ollaan sitten 21. päivässä. Harjoituskausi alkaa. Dalcolle on yhä reservihyökkäjä. Tää on hävettävää. Samsonov on nyt 8-9 Vasilevskin kanssa. Ja se on kiva. Syppäni niin pudotetaan taas farmiin. Ja näin organisaatiossa meillä on Syppään Quindon Appleby tänä vuonna. Rua on nyt top 6 pakki. Ja kaikki loput on top 4. Organisaatiossa vielä Bear on top 6, Stanley ja kaikki muut on jotain ihan höpöjä. Tuli tässä semmonen fiilis, että vois myydä Alsnerin. Täällä niin tietysti hommat on hyvin. Olevinaan Duclairin rooli on ykkösketjun hyökkääjä. What? No mitä mun nyt siihen pitäis keksiä sitten? Kapanen on yhä farmin viimeisten ketjujen hyökkääjä. Ei oo totta. McLeod reservi, Gautier nelosketju. En mä tuota Gautieria ala NHL:ssä kiikuttaa, vaikka se rooli onkin olevinaan nelosketju hyökkääjä. Tai no, mieluummin mä tain nostaa Kapasen sittenkin. Koska silloin yhden suunnan sopimus, näillä mulla on kahden suunnan sopimus. Duclairin vaihtoarvo kasvoi kyllä huomattavasti tästä johdosta. Sehän kehittyy, vaikka se on top 6 hyökkääjä potentiaali. Vaude. Elikkä lusit saatiin vähän niinku takaisin, mutta 7 vuotta nuorempana. No ei kyllä ole yhtään Lusitsin kaltainen pelaaja, mutta joka tapauksessa. Boston on käytännössä liigan ainoa joukkue, jolla on varaa. Hei, kattokaa! Täällä on Svoboda, sen rooli on F-Veam, ja se on viime draftin ykkösvaraus.
Ja mä oon vaihtamassa Alsneriin. Ja yhteen ykköskierroksen johonkin. Pitäis mennä läpi varmaan. No ei. No mut mulla on varaa läntätä vielä toinen ykköskierroksen varaus siihen. Nyt tää menee varmasti läpi. Kattokas, tämmönen blockbuster. Alsner 2-1, kolmonen, McLean, Svoboda ja Zborili. Ei riitä lainkaan, älä selitä. Aha, no niin. Näyttää tämmöseltä. Okei, otetaan tuo kolmonen vielä pois. Ja jotkut vois sanoa, että tää näyttäisi tosi tyhmältä, mutta oikeesti tää näyttää kyllä tosi tyhmältä. Mutta mä tiedän, että mä tuun sijoittumaan noina vuosina. No. En nyt mitenkään kauhean alhaisille sijoituksille. Ja mä en vaan tykkää draftailystä. Niin, siksi mä teen näin. Silti se on hylätty. No, ei sitten. Sitten meillä on tässä Alsner Zborilin. No, mä voin heittää sit vaikka tommosen tavarisin siihen päälle vielä. Eipä sillä nyt sinänsä väliä. Joo, mennään vaan. Elikkäs näin kävi sitten, että Alsner lähti siihen suuntaan. Kaakolossa nähdään. Zborilin ja jonkun top 9 hyökkäjän siitä sai sitten. Elikkäs pakisto näyttää sitten tämmöseltä tälle vuodelle. Meillä on Clefbaum, Lillegren on selvä ykkönen, Nurse Pulio on selvä kakkonen, Berrua selvä kolmonen. Maalivahdit on aika tasaisia molemmat. Ne on ihan hullun hyviä molemmat sitten. Organisaatiossa on Zboril, Stanley, Niemeläinen, Hedberg, Jarrat ja sitten joku näistä. Eli siellä on aika heikko pakisto lähtökohtaisesti AHL:ssä nyt tänä vuonna. Ja tässä on sitten NHL-hyökkäyskalussa siirrytään Tavares Farmiin. Ja näin sitten tässä on AHL-hyökkäyskalusta. Ja mä tain lopettaa tämän videon tältä erää, että nyt tää on mennyt vähän liian pitkäksi. Mä lopetan tämän nyt ja katsotaan sitten seuraavassa videossa harjoituskausi ja sitten muiden joukkueiden kokoonpanot. Koska nyt on nauhoitus jo yli 2 tuntia pitkä. Ja se on kyllä suurimmassa osakseen miettimistä, mutta kuitenkin niin siinä tulee varmasti työmaa sen selvittämiseksi. Ja meillä on täällä näin parhaat ketjut tältä erää. Ja sopimuksia on aika paljolti 50/50. Elikkä niillä sitten mennään tältä erää, että mä en semmosia reservipelaajia muuten sitten oikeastaan hanki. Tai no siis voisin, toki. Se on totta. Mutta mitä jos mä, no joo, Simulonista tulee sitten aika pitkä hoito kaiken kaikkiaan. Mä tainkin ensi kaudella koittaa ihan kunnon tryhardina niiden loukkaantumisten kanssa sitten, että kun pistetään kapanen vielä farmiin, tai nyt siellä on 18-21 kenttäpelaaja, niin mä siirtelen niitä sinne sun tänne sitten koko vuoden ajan, että katsotaan miten siinä sitten tulee käymään. Mut muuten niin se oli näkemiin tältä erää, ja tämmösten kommellusten jälkeen niin on kyllä hyvä lopettaakin, että se oli sitten siinä.